Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Eli tässä videossa me väritetään tätä värityskirjaa. Ja välttämättä kaikki ei tykkää tästä, mutta mä ainakin itse tykkään värittää. Ja jotkut voi tykätä siitä ja kuunnella tätä, kun mä jäppään tässä samalla. Eli mä oon tässä värittänyt tätä jo vähän sen. Eli tässä oli tää ensimmäinen kuva. Sitten tässä oli mulla teemana tällainen niinku pinkki. Tai se ei tullut pinkillä, mutta täällä oli tosta oli tällaista muuta. Ja tänään me väritetään tätä. Mä oon tosi pahoillaan, jos tää kamera niin heiluu tässä. Kun te ootte telineessä tässä niinku elää, että tässä ei oo mitään. Niin meidän pausuttaa välillä tätä. Niin se saattaa sen takia vähän heilua. Mä oon siis ennenkin tehnyt tätä. Mulla on käynyt täällä tällaisia pieniä juttuja. Mutta tän niinku tää teema on tällainen niinku joulunen, koska mä odotan tosi paljon joulua. Ja nyt mä näytän teille, että mitä tusseja mä käytän. Eli siis pääasiassa mä käytän tällaisia Twin Makereita, tai miten se ikinä lausutaan. Niitä on 60 täällä. Niin nää oli tällaiset mun ensimmäiset tussit. Sitten toisena niin mä käytän tällaisia Dual Makers. Mä en tiedä, lausutaanko sitä niin. Tässä on tämmösiä värejä. Niin. Joo. Ja siis näitä saa ainakin Dual Makereina, niin kai rustasta parilla kympillä. Ja siis niissä on ihan samat värit kuin näissä. Mutta mä oon vähän järjestänyt näitä uudelleen. Niin, niissä on ihan samat värit Dual Makereissa, mutta rustasta saa ainakin näitä. Sitten mulla on vielä vähän irtotusseja. Tämmösiä, nää kaikki on ostettu normaalista. Ihan itse olen ostanut. Ja nää kaikki mustat ei enää toimi. Mä oon vaan pistänyt ne tänne. Nää on siis kai 60 senttiä kappale. Että joo. Mutta aletaan nyt sitten värittämään tätä. Eli siis tää on nyt ensimmäinen tällainen. Mä voisin tehdä näitä enemmänkin. Mä siis halusin tämän pienempää tästä punaisesta. Mulla on siis täällä alla paperia, 2 sellaista, että se ei mene läpi. Joo, mä oon vasenkätinen. Ainakin kukaan ei ole vasenkätinen. Se on siis tosi ärsyttävää koulussa. Kun niinku kukaan meidän koulun opettajista ei oo niin vasenkätinen. Niin sitten se on tosi ärsyttävää, kun niinku siis se on niinku yksi, joka osaa vähän näyttää. Niin, miten vasenkätisellä virkataan tai neulotaan tai mitä ikinä tehdäänkään. Siis tällä hetkellä neulotaan käsissä tänään, eli siis mä kuvaan tämän videon tiistaina. En tiedä julkaistaanko sitä tiistaina vai minä päivänä. Siis meillä on tiistaisin aina käsissä. Ja joo. Mä en tiedä, mikä tästä seuraava video on. Mutta joo. Mä en tiedä, mitä mä oikeesti jeppään. Siis kutittaa tästä. Mulla on siis tämän pituiset kynnet. Ja hyvä, mulla ei enää sitä. Ei on. Mä vielä tietysti vielä Henkantonilta vähän sormissa. Mutta sitten mä otan, kun mä väritin äsken nää, ne on irtotusseilla. Niin nyt mä otan täältä ruskean tussin. Mä otan tämmösen. Tarkentaako tää? Ei. Ihan huono asia, mutta nämä on siis mun niinku ihan uudet. Kun mulla oli nimipäivä vähän aikaa sitten, niin sain nää sitten nimipäivä ja lahjaksi. Siis nämä tussit.
Niin se oli sitten mun mielestä kiva nimipäivälahja, kun mä rakastan värittää. Mulla ei siis niinku ton enempää, siis on mulla niinku varmaan 100 edustajaa, mutta nää on mun parhaat nää Dual ja Twin makerit. Mä en oikeesti tiedä miten maker sanotaan, koska mun mielestä sitä ei sanota niinku maker, vaan niinku jotenkin muulla tavalla. Siis mä sanon sen niinku maker. Nyt mä haluan värittää tän, mikä tää on, eiks tää on Maiva tai joku. Niin sen toriväriksi mä käytän tämmöstä. Joo. Näin, nyt mä sain väritettyä tän. Joo, tässä tuli vähän tumma. Joo. Mä väritän tällä ton hännän. Joo. Mä otan nyt tän toisen pään. Koska... Oi, nyt tuli vähän tämmönen... Mä en siis ollenkaan tiedä. Mitä mä teen? Tai siis jeppään. Siis monta kertaa mä oon sanonut, että mä en tiedä mitä mä jeppään. Varmaan aika monta. Ja varmaan tuon sanomaan vielä aika monta kertaa. Sitten mä väritän seuraavaksi niin kuin tämän, mikä se ikinä onkaan. Muuten, kattokaa tää taikatemppu. Wow! Siis nyt kun mä oon kuvannut tätä, niin mä oon alkanut miettimään, että niinku mitä joulukalenteria mä kuvaisin. Niissä voi olla ihan erilaisia loukkuja. Niinku ihan erilaisia. Niinku, sillä ei oikeastaan ole väliä. Joku saattaa olla just tällainen niinku väritys, Slays-video, pelataan Minecraftia, Robloxia. Mutta jouluaattona mä veikkaan, että tulee jotain spessua. Hyvä mun on tässä puhua, kun nyt on vasta syyskuu. Nyt mä väritän tän. Mikä tää on takana? Vai mikä se onkaan? Näin, nyt mä väritin sen, niin seuraavaksi mä väritän tonne. Siis mä en tiedä, onko mulla näin tummaa, siis ei oo. Tää on niinku, mulla on tää siellä niinku toisiksi tummempana. Siis mulla on tästä vielä niinku yksi kai tummempi, joo. Mun kai tummin, siis mä en tiedä onko se, mutta siis varmaan on. Niin on 5-5. Tää on toi... Siis tarkemmin. 4-6. Niin. Ja siis mä en niinku kerrasta näitä mitenkään, että... Jos mä väritän sen nyt näin, niin... Silloin se on tuon värinen. Koska minua ei kiinnosta ne kierrostukset ainakaan niin tässä iässä tai tässä hetkessä tai mitä ikinä onkaan. Mut joo, toivottavasti niin tykkäsitte tästä osasta. Lupaan, että tässä, niin just tästä värityskuvasta tulee kakkososa. Siis niinku, oho. Niinku, ups, siis kakkososa, en mennä oikeesti näytin melkein keskaa, varmaan näytinkin. Joo. Tässä tulee kakkososa ja nyt niin mä menen tekemään vähän muuta. Joo, toivottavasti tykkäsit, joten bye!